mikä on sopiva määrä tavaraa? Sen verran tietenkin, että se tuossa lastalla hyvin pysyy. Tällainen esimerkiksi tässä tapauksessa on ihan riittävä. Ei kannata ihan reunoihin, että yleensä se lähtee sitten pursumaan tuolta yli. Ja sama mikä on tärkeää, niin putsaa vähän tuota reunaa, niin ei sitten tipu toi lasti tuonne reunaan. Ja sen jälkeen lähdetään laittaa sitä tavaraa tuonne seinään. Eli alhaalta ylös ensin? Joo, niin. Alhaalta ylös kannattaa ehdottomasti mennä. Ja oikea määrä tuossa verkon päällä on, kun toi verkon kuvio niin kuin hieman häipyy. Peurtaa sinne hiukan. Sitten lähdetään oikeasti tekemään tasoitushommia. Olli on täällä laittanut homman jo alulle ja me lähdetään nyt itse sitten kokeilemaan, että tuleeko tästä... Vasta tai... Saadaanko me tästä seinää vai mitä tästä tulee? En tiedä. Katsotaan. Eli nyt on Superman vetänyt ensimmäisen seinäosuutensa siitä ja seuraavaksi sitten laitetaan verkkoa. Tuosta voisi vähän ottaa ton sen suurimman siitä. Eli tässä kohtaa ennen verkon laittoa, niin täällä ei tarvitse sen pinnan olla vielä niin tasainen, vaan niin, että sitä nyt on tarpeeksi joka paikassa. Ja sitten ruvetaan nostaa verkkoa ylös. Ja se, eikö se ollut niin, Olli, että se limitetään 10 senttiä aina verkkoa? Joo, verkkoa. Se limitetään aina 10 senttiä edelleen. Noniin. Joo, eli nyt tuo verkko sitten painetaan tuohon märkään laastiin niin, että ilmat tulee pois, niin kautta otetaan kiinni ja sen jälkeen laastia sitten lisätään päälle. Tehdään sitten se lopullinen pinta niin, että verkko jää täysin lastinpehtoon, että verkon kuvio ei aloita näin. Ja nyt sitten tietenkin tuon verkon päälle tarvitaan vielä lisää lastia. Eli nyt laitetaan tuohon verkon päälle niin lastia, että verkko saadaan niin sanotusti piiloon tuonne lastin alle. Ja ensiksi vähän pystysuuntaa täyttöä ja kun saa tuonne pystyyn piiloon, niin vedetään vielä sitten vähän ajan päästä tuosta vaakaa. No eihän sitä koko hyvää tulla. Hyvä siitä vielä tulee. Noin. Vähän tuli erilaista vetoa, mitä pyydettiin, mutta... Ei, se on hyvä laittaa verkko piiloon. Tämä pitäisi näkeä joka vedon jälkeen niin putsata lasta. Eli silloin muuten sinne jää aina sitä paakkuu. Sieltä ei tule se ylimääräinen pois. Niin, että aika kovaa painot kuitenkin. Joo, mutta se vaan se kulma ei ole liikaa. Kulma ei saa olla liika pystyy eikä vaan. No. Kyllä se kukaan ammattilaisella onnistuu. Yritätkö sanoa, että ei tule äsken? Ihan nättiä tuli äskenkin, mutta... näitäkään niin kuin nyt tässä vaiheessa ei kannata lähteä paikkaan. Noin on paljon helpompi tehdä huomenna. Jos sä lähdet sen joka kerta vetää niin kuin... uutta päälle. Eli tähän annetaan sitten tällaisten kohtien annetaan kuivua ja huomenna joo, ne hiotaan joo, sitten. Joo, hiotaan ja sitten vedetään seuraava kerros päälle. Joo, kyllä. Eli mitkä on niitä asioita, mitä siellä nyt ei kannattaisi jäädä tuonne verkon alle? No yleensäkään
tai edes verkon päälle, niin ei saisi jäädä kohumia ollenkaan. Eli mielellään, että noissa alhaalla, että päästään pienellä jantoilla, joku pienet tosiaan nämä ohkaiset niin sanotut skraadit siellä saa olla, mutta kaikki kohumat mielellään pois. Ja vaikka sitten jossain on pieni monttu, niin kuin täälläkin löytyy, niin toi on paljon helpompi paikata sitten, kun kovedetään se toinen kerta kuitenkin tähän pintaan. Ja sitten jos tosiaan, vaikka jos jää tällaisia pieniä, niin kun, että tätä verkkoa täältä näkyy, niin sen sillä toisella tai kolmannella kerralla niin saa sitten piiloon. Jos se menee toisella kertaa sinne reilusti piiloon, niin sitten vedetään vielä kertaa. Vielä kuinka monta kertaa yleensä tämmöisen seinän joutuu tasoittaa? No, tämmöinen kiviseinä yleensä, niin kyllä se vaatii vähintään 2 käsittelykertaa. Tässäkin kuitenkin sitä korkoeroa oli semmoinen muutama lähellä 5, niin kannattaa ainakin 2 kertaa ja ehkä vielä 3. Joo. Sitten semmoinen viimeistelykerta. Eli huomenna me hiotaan tää ja vedetään uudelleen. Kyllä. Sisäväliseiniä ei verkoteta, mutta niihin laitetaan nämä tällaiset. Kerropa lisää, mitä nämä oli. Joo, eli näihin aukon yläkulmiin, eli yleensä jos on ikkuna-aukkokin, niin aukkojen kulmiin pitää laittaa tuonne diagonaaliin myös meidän verkkoa, eli tasoiteverkkoa, että saadaan tosiaan otettua ne halkeamat pois. Eli helposti noin aukon kulmat lähtee halkeilemaan harkkopinnoilla. Tuolla estetään sitä sitten. Kyllä. Kiitos Ollille erinomaisista vinkkeistä ja ohjeista. Olli on nyt poistunut tontilta ja me jäädään Supermanin kanssa ihmettelemään ja harjoittelemaan näiden seinien kanssa. Palataan jossain vaiheessa, mitä tästä oikeasti tuli in real life.